vuonna 2006. Ja nyt Laura lukee vähän runoja tästä omasta runokirjastaan. Kiitos. Kirjoitan runoja omasta äidistäni oikeastaan ja nyt voisin lukea niistä pari. Siivet. Ohipärästävä kottarainen. Ei erota kirjosiipeä kivestä. Jouten. Mielen pinta-ala moninkertaistuu. Läheltä voi nähdä äidin nousevan, laskevan hengityksen. Kiitokset Lauralle. Tähän väliin mä voisin esitellä näitä meidän tarjoilua. Eli kaikki on tehty täysin luomutuotteiden mukaisesti. Ja kiitokset tosiaan kaikille äideille, jotka ovat luovuttaneet rintamaitoa näitä varten. Eli kaikki on tosiaan ehtaa suomalaista äidinmaitoa. Ootitko te ihan tosissaan tänä aamukaan äidinmaitoa? Joo, ne on hyviä. Nää on tehty, mä ajattelin makunasta. Se on rintamaidosta, kyllä. Se on ihan Timoa. Rintamaitoa. Rintamaitoa. Kyllä. Sehän on mahdotonta tuhlaamista. Kaikki kalleimman luonnonvaran tuhlaamista. Anteeksi. Rintamaitoa. Nämä pullat ja maidot. Joo, se on tosiaan ihan yleistä. Yritän olla niin joviaalia, hei diplomaatti kun laulaja ojaa. Voi senkin kakkiaiset. Senkin kakkiaiset. Älä yritin ottaa niin diplomaattisen suhtautumisen tähän, kun siis ei sattuu! Sitä minäkin pidin tätä pilaa. Näinpä. Tuolta tuli hyvä kysymys, että olisiko meidän pitänyt paljastaa niille naisille tää teekkarin jälkeen? Ja siis ois pitänyt. Idea, et se lähti pois. Niille naisille. Ei se teille Joo, siis täällä oli oikeitakin ihmisiä oli täällä. Ei.